No niin, terve vaan kaikille. Pitkästä aikaa tämän asian parissa. Elikkä tervetuloa takaisin kalankäsittely ABC. Elikkä sarja tuli pikkusen viivästykseen parilla vuodilla näihin kalahommista muihin hommiin. Mutta nyt on ollut mökillä tässä syyskalassa. Verkolla vähän siikkaa pyytämässä ja 3 komiata. Pari tämmöstä isompaa ja yksi tämmönen pienempi siika tuli, niin ajattelin, että nyt rätkästään ja palataan tämän sarjan pariin. Komiasti aurinkoisessa kelissä ulkona mökkirannassa. Ja tässä jaksossa käsitellään siikaa, fileroidaan siika ja sitten, tai sillä lailla pari eri variaatiota tehdään tästä siian fileerauksesta. Mutta ensimmäisenä käsitellään eniten kysyttyä aihetta, eli puukkoa, fileerausveistä ja sitten, että miten sen saa teräväksi. Eli minä käytän tätä, tai käytin silloin kun leikkasin ammatikseni, niin Victorionixin 20-senttisellä terällä olevaa fileerausveitsää. Tämä on hyvä, tämä on joustava. Itse tykkään joustavalla puukolla, varsinkin pienemmät kalat, niin sieltä pystytään kaikki ne kiemurat tekemään mukavasti. Ja kustannustehokasta on alle 30 tää puukko. Saa teräväksi, pysyy terävänä hyvästi, eli ehdottomasti yksi parhaimpia millä on leikata. Ja sitten se, että miten saadaan teräväksi. Ja siitä vielä, että niin tämmöisellä puukolla niin ihan niin kuin ahvenista parikymppisen loheen on fileeroinut. Eli pystyy kyllä kaikki kalat tällä touhuamaan Suomen olosuhteissa. Ja että miten se saadaan sitten teräväksi? Löytyy erinäköisiä teroituskoneita ja poppaskonsteja millä haluaakin, mutta ihan tällä peruspuikolla pärjää. Mulla itsellä on keraaminen puikko. En muista merkkiä, mutta laitetaan se tuonne jonnekin. Ja sitten, että miten sillä puikolla saadaan se teräväksi. Ja sitähän näkyy aina kun kokit huiskii, miten sattuu puukolla. Mutta se, että tälläkin kuitenkin vähän pitää tietää, että mitä tehdään. Elikkä suurin piirtein se teräkulma, mikä pitäisi olla, niin on sen väärin muista, on 17-19 astetta. Elikkä se on aika loiva, jolloin saadaan se puukko menemään hyvästi sitä selkärankaa pitkin. Elikkä lähdetään ensinnä vaan täältä niin kuin pitkin puikkoa tekemään. Puikossa on hyvä, jos siinä on kunnollinen tämä sormisuoja, niin ei tarvitse huolehtia sitä, että milloin sitä sormiin lipsahtaa. Elikkä lähdetään semmoisessa loivassa, hyvin loivassa, 17-19 astetta. Kuluma vetelemään koko terän mitalta. Toinen puoli terää, toiselta puolelta puikkoa. Ja tällä lailla näin kun me vejellään, niin me saadaan pitkältä matkalta tätä kerääminen puikko syö terästä. Eli tällä me saadaan tehtyä myös kuluma. Ja se on justiinsa se, että mitä me nyt tähän tehdään. Eli näin kun me tehdään pitkittäin, niin me saadaan siihen se kuluma rakennettua uudestaan. Ja sitten kun me tähän kun tehdään kuluma, niin sehän aina tahtoo, että siihen tulee se kärri toiselle puolelle. Ja se kärri me saadaan pois, kun vetään sitten samassa kulumassa tälleen pitkittäin tätä terää näin. Ja nyt meillä pitäisi olla terävä puukko. No niin, ja sitten lähdetään itse tähän siian kimppuun. Eli fileroidaan tämä 2 eri tavalla. Eli ensinnä tehdään suomutonta filettä ja sitten tehdään suomupäällä filettä. Eli semmonen pikku ero niissä on esimerkiksi jos halutaan paistaa se kala pannulla, uunissa, niin siinähän se suomu on vähän turha. Joten siinä sitten tehdään tosiaan suomustettua filettä. Onnistuu myös savustaa, mutta jo itse tykkään savustaa suomupäällä, koska se suojaa se suomu sitten sitä kuivumista aika paljon. Ja sitten jos tehdään esimerkiksi kraavisiikaa, niin silloin se suomu on siinä hyvä, koska siian nahka on ihan hengettömän ohut. Se ei kestä niinku yhtään mitään. Niin siinä kun nahassa kun on se suomu paikallaan, niin se sitten suojaa sitä nahkaa siinä siivutusvaiheessa. Eli se kestää paljon paremmin, on mukavampi siivuttaa, ei ole niin räpeillystä.
Eli parilla eri variaatiolla. Ja sehän lähtee ihan samalla lailla. Eli tehdään tästä siiestä suomustettu. Eli suomustetaan vaan, ei muuta kuin puukon hamarapuolella lähdetään vetelemään vastakarvaan pyrstöstä päähän kohin. Ja siijassa on aika pehmiässä suomu, niin se kyllä lähtee tosi helposti. Pyyhkästään vähän pöytää puhtaaksi. Ja siikahin vähän puhtaammaksi. Eli näin me saatiin nopeasti suomut irti tästä kalasta. Ja mitä sitten seuraavaksi tehdään, niin jotkuthan tai monastihan avataan tuo maha, mutta se on vähän turhaa, koska se kuitenkin aukeaa tuossa kun puukolla viiletään. Niin otetaan kala käteen ja tuuaan puukko täältä mahaevien alta. Täältä näin. Ja puukon tyvi viiän tänne ja nykästään vaan. Tällä lailla yhdellä viilulla, kun vähän pyöräytetään, niin saadaan mahaevät auki. Auki kuin irti. Sitten ei muuta kuin selkä ihteenpäin. Tuon puukon kärki täältä kiduskaaren tai kidusluun takkaa ja työnnetään ja vejetään, että saadaan tänne puukko niskaan tuotua. Sen jälkeen otetaan etusormella ote täältä luun takkaa, tuon puukon kärki ja työnnetään. Saadaan puukon kahva tänne kalan selkärankaan kiinni. Sitten vaan otetaan tukeva ote ja lähdetään painamaan puukolla. Nostatetaan vähän tänne pöytää vasten ja lähdetään viiltämään pitkällä viillolla hallitusti. Ei lähdetä sahaamaan, vaan puukko tällä lailla niin kuin vinoittain, jolloin se leikkaa niin kuin sen viiltää sen kalan lihan poikki. Ja näin me saatiin siitä tosi sievä file irti. Sitten vaan käännetään kala ja jälleen sama homma. Täältä ensinnä kiduskaaren takkaa peukalo. Työnnetään puukon kärjellä kidusluun takkaa, viilletään ja nykästään. Puukon kärki täältä tuodaan, taitetaan. Nyt pitää taittaa puukkoa. Eli liike on niinku tämmönen näin. Ja tuodaan tänne niskan taakse ja viilletään se file irti. Otetaanpa seuraavaksi lähikuvaan. Eli tässä meillä nyt on tämä pienempi siika. Niin tuon tosiaan tämä puukko täältä mahaevien alta ja pyöräytetään vaan tämä mahaevät irti. Sen jälkeen tuon kala pöydälle, peukalo kiduskaaren takkaa, puukon kärki täältä kidusluun taakse ja työnnetään. Saadaan täältä hyvin niskoja pitkin. Sitten ei muuta kuin puukon kärki tänne ja käännetään ja työnnetään. Niin saadaan tänne tämä menemään. Vähän alkuun rusautetaan ja puukon kahva selkärankaan ja viilletään vaan irti. Jos joku kysyy, jotakuta säikäytti, että kala vielä potkii, kala on vesillä teurastettu aikanaan noin puoli tuntia sitten, joten se on verestetty tai taannutettu, verestetty ja se on kuollut, mutta niissä tulee niitä kuoleman jälkeisiä refleksejä, jolloin se vielä saattaa sätkiä. Sitten toisinpäin. Puukon käreillä niskaan viilto, veto, peukalo kiduskaaren takkaa,
ylhäältä pyöräytys ja parilla rauhallisella viillolla file irti. Näinpä me saatiin aika sievää siikafilettä aikaiseksi. Seuraavaksi lähdetään poistamaan sitten kylkiruoto näistä. Elikkä piikki tuuan tänne kalan tai fileen etupäähän aika likelle tätä ruotoriviä. Sen jälkeen vaan puukon noin keskiosalla lähdetään painattamaan tällä puukon terällä. Eli puukon terä kestää painaa näin. Ja tämä on se liike nyt, että mikä tässä pitää tehdä. Eli painetaan ja viilletään. Silloin se leikkaa tämän kalan niin kuin ruodon mukaisesti sen. Se ei leikkaa lihasta pois, vaan se leikkaa sen ruodon vain. Otetaan toinen file vielä samoin päin. Tämä on nyt se isompi, mikä ensin fileroitiin. Ja taas ruotorivin eteen tai tänne juureen. Puukon keskiosa painetaan ja viilletään. Ja saadaan tosi nätisti tuo liha sieltä paljaaksi tästä ruotorivistä. Sitten tulee aina tämä vaikeampi puoli, eli file, joka pitää sitten vetää itteensä päin. Eli täältäkin vaan ruotorivi juureen, puukon keskiosa suurin piirtein ja painetaan ja vejetään tuo ruoto irti. Vähän näköjään harjoituttaa, kun on tullut vähän taukoa näistä hommista. Mutta vielähän tuo onnistuu. Ja näin. Ja tehdään vielä tuo toinen sitten. Elikkä taas puukon tai tämä piikin tänne ruotorivin tyveen. Puukon keskiosa painetaan ja viiletään tuo ruotorivi irti. Ja sitten viimeisenä tämä niin sanottu suomupäällä oleva siika. Elikkä siinä on ihan samat liikkeet, mutta sitä ei vaan suomusteta. Elikkä taas täältä mahaevien takkaa puukko. Viiletään irti tuo evä. Ja nyt kun se on suomu päällä, niin nyt se voidaan viiltää tämä maha auki, kun se tuo suomu kuitenkin jarruttaa pikkusen. Tuo vaan täältä ja olikin mäti siika. Otetaanpa talteen. Mäti siitä. Herra herkku. No niin. Elikkä nyt on avattu maha, niin muuten tosiaan ihan sama homma, mutta se suomu vaan pikkusen jarruttaa. Elikkä sieltä viiletään ja pyöräytetään niskan takkaa ja irrotellaan fileet sieltä. Ja kylkiruoto pois. Näin. Sitten laitetaan korja, käydään huuhtelemassa ja hyvä siikaa suollaan. Mutta tosiaankin siikaa ei sen kummempi kala ole käsitellä kuin muutkaan, että sen jos tuoreena käsittelee tai ihan tuoreena, niin se on vielä aika napakka, mutta jos se menee vähän vanhemmaksi, vuorokausi 2, niin muuttuu aika pehmeäksi. Eli kannattaa, niin kuin kaikki kala, niin mahdollisimman tuoreena käsitellä. Ja siikahan on, siinä on tosi pieni se pystyruoto, eli jos haluaa, niin sen voi nyppiä pois, mutta ei kannata ruveta leikkaamaan. Sitä ei juuri sieltä huomaa. Ja varsinkin jos kraavikallaa tekee, niin laitetaan tähän fileen ja kuvitellaan, että se on suolattu. Katsotaan näkyykö se yhtään. Eli pyrstön puoli on täällä, pään puoli on täällä. Niin kraavikalaa kannattaa lähteä niin kuin siivuttamaan tänne päähän päin. Silloin me saadaan se vähänenkin pieni ruoto mikä on, niin se menee poikki niin pieniin palasiin, niin sitä ei siellä edes huomaa syössä.
niin siitä ei tarvitse ruodusta huolehtia. Mutta kiitoksia kaikille pitkästä aikaa kalakäsittelyvideota. Sitähän ihmiset aina pyytää, ja jospa tästä saataisiin vastaus siihen puukon terotukseenkin tai fileerasveitsen terotukseen, mitä on paljon kysytty. Niin eipä siinä kun kiitos ja seuraavaan kertaan. Heippa!